Heippa! Joo. Tää tuntuu tosi oudolta puhua nyt jotenkin yksin kameralle. Vaikka mä oon tehnyt sitä koneella 1 000 000 kertaa ja striimissä ja kaikkea, mutta nyt tää tuntuu tosi oudolta. Ja mua pelottaa, että mun naapurit kuulee mutta ehkä ne ei ainakaan kovin tarkasti kuule. Mä yritän olla huutamatta, mutta sit mua pelottaa, että tässä videolla ei kuulu mun ääntä ollenkaan, jos mä kuiskin. Mutta tää on nyt ensimmäinen tämmönen video, joten antakaa mulle armoa, jos on ihan hirveä äänenlaatu. Mulla oli subaton Twitchissä kesäkuussa, eli siis semmonen todella pitkä striimi, taisi kestää 8 päivää vai 7 päivää, about viikon kuitenkin. Ja siinä oli yhtenä goalina se, että mä teen vlogin, joten tässä se nyt tulee ja ehkä mä innostun tästä, katsotaan miten käy. Mun oli tarkoitus tehdä muuttovlogi, mutta mä en kuvannut sitä muuttaa yhtään. Mä oon siis muuttanut, kuten ehkä näkee ja striimeissä olleet tietääkin jo, koska mä oon täältä uudelta kämpältä striimannut jo jonkun verran, mutta mun oli tarkoitus kuvata sitä muuttoa enemmänkin, mutta koska mulla ei minkäänlaista vloggausviettiä tai en mä tiedä miksi se ei ole mulla tapana. Mä en ole vielä tottunut siihen tapaan, niin en mä muistanut missään vaiheessa ottaa sit niinku kameraa oikein esiin. Mulla on jotain klippejä. Mä taisin sieltä vanhalta kämpältä kuvata niinku yhden semmosen. Mä voin vaikka laittaa sen tähän yhden semmosen kuvan, että tässä mä pakkaan. Ja mä kuvasin tämän kämpän tyhjänä, kun mä tulin tänne. Ensimmäistä kertaa sain avaimet, niin senkin mä varmaan editoin tähän johonkin väliin, mutta sen jälkeen mä en oo kuvannut yhtään mitään. Ehkä tää voi olla vähän tämmönen erilainen, semmonen yleinen muuttoon liittyvä vlogi, mutta ei varsinaisesti semmonen perinteinen muuttovlogi, mitä muut on nähnyt. Mä vielä opiskelin asiaa ja katsoin muiden jotain muuttovlogeja, että mitä näistä niin tapahtuu. Ja mä tykkään katsoa ihmisten muuttovlogeja, niin sitten mä ajattelin, että nyt mä teen tämmöisen, mutta teinkö? En tehnyt. Mä nyt ajattelin kuvata tässä välissä tämän intron. Mä oon nyt asunut täällä jo viikon. Tykkään tosi paljon tästä kämpästä. Jos teitä kiinnostaa, niin mä voin kyllä tehdä semmoisen kämpän esittelyn jossain vaiheessa. Sitten kun mä oon saanut kaiken kuntoon, multa puuttuu pari juttua, mitä mä haluan vielä hankkia. Järkyttävä tuuli täällä ulkona. Mut joo, mä ajattelin, voisin kuvata nyt tässä tänään jotain, kun mä ajattelin lähteä käymään kierrätyskeskuksessa, koska mä tarvisin esimerkiksi yöpöydän ja ehkä jotain seinille. Täällä on vähän niinku tyhjää tällä seinällä. Mulla on muuten täällä, en mä tiedä, tossa on taulu ja tuolla on jotain ja sitten tässä mun vastapäätä on myös vähän seinille asioita, mutta voisi olla enemmänkin. Ja sit mä tarviin vessaharjan. No sitä mä en ole kierrätyskeskuksesta, mutta on siellä kauppojakin lähellä. Patalappu kautta kinnas kautta molemmat. Sitten mä tarvitsin vessaan semmosen jonkun tason tai hyllyn tai jotain, koska siellä on vaan peilikaappi. Mä tarvitsin myös eteiseen jonkun tason. Mutta muuten täällä oikeastaan alkaa olla kyllä ihan hyvin kaikkea. Ei mun ole tarvinnut oikeastaan mitään ostaa. Mulla on tässä vuosien aikana kerääntynyt ihan hyvin tavaraa, niin niillä sai hyvin täytettyä tällaisen yksiön. Mä voisin tähän väliin pistää sen klipin siitä, kun tää kämppä oli tyhjillään. Näette vähän miltä täällä näyttää. Tai sitten toisaalta se voisi myös laittaa siihen asunnon esittelynkin. No voinhan mä laittaa sen molempiin. Mutta joo, kämppä tyhjillään tulee tässä. No niin, mä oon nyt täällä kämpällä. Kun tää on tyhjänä. Kaikuu varmaan, mutta täältä näyttää. En näytä ikkunasta ulos suoraan. Keittiö on vähän pieni, mutta ihan pätevä. Tähän mahtuu ehkä vielä joku lisätaso, jos tarvii. Söpötään lattia. Todella pieni suihku. Ehkä tänne mahtuu. Mä istun samalla pöntöllä. Tää ovi on niin hieno. Lasi-ikkuna ja kaikki. Wow. Mä tän nyt vlogiin todistusaineisto, että sä ajat pakettiauto. Jos kukaan ei usko. Nonni, nyt on kaikki raahattu tänne. Meni varmaan joku 6 tuntia tässä koko hommassa. Ja nyt tämä on hyvin räjähtänyt, mutta kunhan tänään sais tän sängyn laitettua, niin se on tärkein. Kohta muuttopizzat ja striimiä. Jee. Noniin.
hommat jatkuu. Eka päivä muuttaa takana, tai no no en mä tiedä. Eihän tää nyt varmaan ole vielä valmistaa muuttu, kun täällä on tän näköistä, että homma on vielä. Mari sai koottua mun setupin ihan hyvin tähän, mutta tuli valitusta siitä, että tietokone on pylyinen. Ja se ehkä on hieman, joten käytiin nostamassa paineilmaa, niin pitää varmaan huomenna koittaa putsaa sitä. Järkyttävä kaos, mutta ehkä se tästä vähitellen. Nyt mä voisin mennä suihkuun, tehdä iltapalaa ja mennä tohon. Onpa muuten jotenkin kalpeen näköinen. Mä oon saman värinen kuin toi seinä. Mä värjäsin eilen hiukset. Ehkä se johtuu siitä, kun nyt nää on niin tämmöiset mustat. Mulla siis kasvaa todella paljon harmaita jo, vaikka olen vielä todella nuori. Mutta on jo nuorena alkanut olla harmaata. Mä ajattelin, että mä olisin valmis kasvattaa ne harmaat, koska niitä kasvatikin täällä alla, niin mä ajattelin, että se voisi olla niinku ihan hieno semmoinen, tiettikö, semmoinen hopearaita, semmoinen hopeakettu roidoitus tänne, mutta se oli enemmän kirjaston täti, eikä kirjaston täti edes mitään vikaa, mutta semmoinen stereotyyppinen elokuvien kärttyisä kirjastotäti kautta mummo enemmän kuin hopeakettu, joten mä en ole ehkä ihan valmis vielä siihen, mutta jonain päivänä mä aion olla hopeakettu. Mutta niin, siihen asiaan. Eli mä lähden nyt sinne kauppaan ja antakaa tosiaan armoa jostain ihan hirveä tää video. Mä yritän parhaani. Olisiko tässä mun kattolamppu? Aika hieno. Ja mun lapsuuden kodin keittiössä oli tämmönen, mistä vedetään alas. Siis mun mummolla on just tommonen. Ja kaikissa mummoloissa on tollanen. Sit kun mä oon mummo, niin mullakin on tommonen. Mun piti käydä vielä muissakin kaupoissa täällä, mutta mä ostin nyt ton pöydän. Niin mä vien sen nyt kotiin. Ja sitten meidän varmaan keskustaan hakee ne vessaharjat ja muut systeemit. No mutta löytyy ainakin yöpöytä. En tiedä, onko tää väri nyt vähän liian tämmönen oranssi täällä oikeassa elämässä kaupasta ulkona, mutta kyllä mä uskon, että se ihan hyvin tonne sopii. Pöytä tuotu kotiin. Mä en ehkä tajunnut, että se on näin matala. Tai siis se on niin samankorkuinen kuin... On se vähän korkeampi kuin tää tuoli, mikä mulla nyt on ollut tossa, mutta kun mä mietin, että se voisi myös mennä tonne eteiseen, kun mä haluaisin tähänkin jonkun tason kuitenkin, mihin voi laskea just niinku avaimet ja muuta, mutta mä en tiedä, onko toi sit kuitenkin vähän liian matala tähän. Et ehkä mun kannattaisi mieluummin hankkia tähän vaikka joku koukkuasia, mihin mä voin laittaa roikkuavaimet ja muuta, niin ehkä se toimii paremmin. Meillä ei muuten vielä nimeä. Mulla on tuolla seinällä tommonen lepakkokoriste, niin sillä on nimi, mitä mä nyt en muista, koska se oli niin upea. Hetkonen, en mä muista, mut Lepiksi sitä kutsutaan kavereiden kesken. Toi johto pilaa kaiken. Mä en tiedä, miten mun naama nyt näkyy tässä, mutta yksi vielä, mitä mä tarvisin, on päiväpeitto, koska mulla on tuolla sängyllä esimerkiksi mun telkkari. Nytten, koska se ei mahu minnekään, niin olisi kiva, että se ei niinku pilkistäisi tuolta tolleen. Ja muutenkin on se kiva, että on päiväpeitto. Mutta on ihan kiva, siis toi on todella saman värinen kuin tuo lattia. Täällä on laatikko, minkä mä halusin, että tänne saa jotain tällaisia yöpöydän vieressä tarvittavia asioita. Nythän mulla on tää tuoli periaatteessa ylimääräisenä. Mulla on nyt tossa siis pyykkikori. Mä mietin, että pitäisikö mun siirtää tota peiliä vähän enemmän tonne päin. Tai tän voi myös laittaa toki eteiseen pöydäksi. Mutta on toi kiva, on toi niinku enemmän yöpöydän näköinen kuin tää tuoli. Okei, nyt olisi niinku näin. Nythän toi mun ruoho, tai siis toi lehtiasia on nyt väärässä kohdassa täysin. Näissä seinissä oli paljon kaikkia koukkuja ja muita, niin mä oon yrittänyt käyttää niitä, mitä tässä oli jo valmiiksi, mutta toi ei nyt ehkä ihan toimi. Pitää ehkä virittää se mieluummin ton peilin ympärille tai jotain. Mutta oikein sievä sepä pikku yöpöytä siinä. Mut joo, mä nyt vähän mokasin siinä, että mä menin ensin sinne konttiin kierrätyskeskukseen. Mä jotenkin ajattelin, että en mä kuitenkaan löydä mitään. Mua harmittaa, mä en taida kuvaa sitä, mutta siellä kontissa oli siis diskopallo. Se oli 10. Ja mua vähän harmittaa, että mä en ostanut sitä, mutta mitä mä nyt oikeasti teen diskopallolla? Mulla on ihan tarpeeksi tilpehööriä. Pointti oli se, että
Meni nyt vähän väärässä järjestyksessä nämä kaupat, koska en mä sit voinut mennä ton pöydän kanssa enää minnekään kauppaa kiertämään. Mutta mä onneksi pääsin samalla bussilipulla takaisin nyt, niin saving queen. Ja nyt mä voin kävellä keskustaan. Mutta mun on pakko syödä jotain, koska mä heräsin tänään siis 7. Ja mä syön aika aikaisin aamiaista. Mä en ikinä syön niin aikaisin aamiaista, joskus 8 aikaa. Ja kello on nyt, mitähän se nyt on sitten, 11.18. Nyt mä ymmärrän tämän, että miksi ihmiset syö 11 aikaa lounasta. Yleensä mä syön aamiaista tähän aikaan, mutta nyt mä olin jotenkin vähän aikaisessa tänään. Mutta joo, nopea snäkki. Ja mun pitää muutenkin hankkia jotain ruokaakin, joten tää on ihan hyvä. Kai se olisi sitten ostosten esittelyn aika. Missä mä nyt teen tän? Aloitetaan vaikka näistä ruokaostoksista, niin mä saan nää jääkaappiin. Olin Lidlissä. Ostin pullan, koska mä viime viikolla ostanut. Ja mä jäin harmittamaan, koska olisi ollut pullatarjous. Oli virhe. Sitten kurkku. Valkosipuli, koska multa vielä puuttuu tämmösiä perusjuttuja. Mulla ei ollut sipulia eikä valkosipulia ollenkaan. Niin nämä soijajugurttiasiaa. Leipää. Oli tarjouksessa 2 tofupakettia 2 eurolla. Mä yleensä ostan vaan tätä maustamatonta, mutta mä ostin nytten smoked myös, koska mä oon kuullut, että tätä ihmistä siivuttaa. Että se on vähän niinku kinkku tai niinku joku leikkele-tyyppinen. Testataan. Mun lempi. Oliive- ja valkosipuli-täytteellä. Okei, sitten päästään näihin Topmanin ostoksiin. En mä käynyt missään muualla kuin Topmanilla ja Lidlissä sitten kuitenkaan. Mä löysin kaiken muun paitsi päiväpeiton, mutta toisaalta en mä oikeastaan... Kyllä mä vähän katoin Topmanilla, mutta ne oli niinku vähän kalliita ja ei niin kivoja kuin mä välttämättä haluaisin. Niin se jäi vielä. Ja sitten mä en jaksanut raahautua ratinaan asti Jyskiin, kun siellä olisi semmonen joku hylly, minkä mä ajattelin, että vois mennä tonne vessaan. Mutta mä en jaksanut mennä sinne asti, niin se nyt jäi vielä. Mutta muita tärkeitä ja ehkä vähän heräteostoksia, mutta semmosia on kuitenkin tarviin sieniä ihan hitosti. En mä tarvitse näin montaa, mutta tää maksaa joku vähän yli euron tää paketti, niin en tiedä, onko näissä yhtään hyviä, mutta kai noita aina tarvii. Sitten mulla oli ennen aika paljon tällaisia säilytysrasioita, mihin voi laittaa just ruokaa, jääkaappia ja muuta, mutta ne on vaan hävinnyt tai kaikista hävinnyt kansi tai jotain. Niin tässä oli 5 ja vielä liilat. Kannetkin liilertävät, anteeksi. Ja löysin jotain muutakin liilertävää, nimittäin. No tää ei ole liilertävä, mutta vessaharja. Mä ajattelin, että mä olisin ostanut joku hienon, mutta sitten mä ajattelin, että se on vessaharja, niin se on joka tapauksessa ällöttävä, joten mä ostin jonkun halvimman, mitä siellä oli. Sitten vatalaput, myöskin liilertävät. Tarvitse polttaa näppejä enää tossa uunissa. Sitten musta on sipulia. Sitten, eikö aina mä kävin myös Aasia-kaupassa. Unohdia. Mutta mun lempiruoka on kesärullat. Vietnamilaiset kesärullat. Tai en tiedä, onko ne vietnamilaisia mun tekemät. Ne on jotain mun omia todella syyhkyisiä pesärullia. Mutta siis se on paras ruoka, mitä on. Mä menisin sanoa, että mä en koskaan kyllästy niihin, mutta mä ehkä joskus kyllästyn, mutta mä oon joku yli vuoden vetänyt näitä silleen välillä useammin, välillä vähän harvemmin, mutta silleen kuukausittain vähintään, joskus viikoittainkin. Vessanpesuainetta, sitäkään mulla ei ollut vielä. Joku tämmönen. Siis tätä mulle kehottiin, mä muistan jossain striimistä jossain, että tää tuoksuu niin hyvä, että mä en vielä haistellut tätä, koska mä kehdon avaa sitä, mutta joo, okei. Juu, kinuskikahvi, hoitoaine. Mut influenssoitiin chatissa. Tekis minua vaan pursuttaa mun suuhun tätä. Ai niin, sitten. Mä nyt täällä ehkä vähän hakuammuntaa, koska mun siis tosta suolakivilampusta, mikä on tuossa, niin sen tää johto, tai tää niinku valokatkaisija meni rikki. Mulle sanottiin, että sitä ei saa käyttää, tai muuten talo räjähtää. Se niinku sillä ei pysynyt alhaalla ja sit se välkkyi vähän se lamppu ja kaikkea. Niin mä säästin sen lampun. Mistäköhän se on? Mä nyt vähän epäilyttää, että onko tää nyt oikee koko mätsi. Mut joo, täältä se niinku näytti, se mikä tuolla oli. Että siinä oli nää tämmöset metallijutut. Jes, se taitaa olla oikee. Onko? Kyllä se ainakin menee sinne. Mutta varmaan taittaa nää härpäkket niinku. Mihin nää kuuluu taittaa? Tää halvattua.
Mitä varten näissä on nää härpäkkeet tässä? Se ehkä meni. Se meni. Okei. No niin. Se on kyllä todella pitää johtoiväinen aika. Okei. Sitten mä ostin vielä huultenräjäyskynän. Ja nyt kun mä katson tätä, niin tää ei välttämättä ole se, mikä mun piti ostaa, koska mulla on ollut yksi Essensen huultenräjäyskynä, mikä on mun lemppari, mutta se on ihan loppu. Onks ne sama? Eikö tää ole joku Happy ja tää on Delicate? No, tää on ehkä vähän kylmempi. No joo, mutta ehkä tarpeeksi lähellä kuitenkin. Ja sitten ostin jotain tällaista. Tää on niinku lip tint, ja mä oon kyllä halunnut testaa tällaista, mutta ne on aina loppuun nämä halvat. Ainakin maistuu hyvältä. Mut joo, aika tämmönen kevyt. Ihan kiva. Mut siinä on kaikki, mitä mä ostin. Mä en tiedä, lopetaanko mä tää nyt tähän. Mä en tiedä, miten tällaisia vlogeja lopetetaan. Nämä YouTube-videot on nyt vähän taas vaihteeksi jäänyt, kun odotetaan muuttohärdelliä ja muita kiireitä ja elämäntilanne muutoksia. Niin siihen menee kaikki energia, mutta edelliset videot, mitä mä oon tehnyt tälle kanavalle, on siitä aiemmasta Sims-lisarista. Ja nyt tulee taas uusi. Mutta joo, siitä tulee taas videoita sitten siitä uudesta, joten niitä ainakin, mutta tää oli kyllä ihan hauskaa tää. Ja musta tuntuu, että mä sain jotenkin enemmän aikaiseksi tässä päivän aikana, kun mulla oli tää video, mitä varten mun piti tehdä näitä asioita, tai silleen, ehkä mun pitää jatkossakin tehdä jotain tällaisia. Streamissäkin oli tästä puhetta ja mä sanoin, että en tiedä kiinnostaako ketään, koska mä kerron kaikki mun asiat jo striimissä aina, että niinku striimikatsojat tietää kaiken, mitä mun elämässä tapahtuu jo muutenkin, mutta toki niin näe niitä välttämättä. Mä vaan selostan kaikki, mitä on tapahtunut, mutta sitten jos mä tekisin blogeja, niin olisi niinku ajantasaisia asioita ehkä tai silleen siinä hetkessä, mutta nyt mä vaan hölötän, joten kiitos kun katsoit tämän ja anna ihmeessä palautetta, paitsi äänenlaadusta ei saa antaa palautetta, tai siis no saa antaa, mutta mä tiedän, että se todennäköisesti on huono, joku kuvanlaatu. Mutta joo, jättäkää ihmeessä kommenttia ja me nähdään striimissä ja tulevissa videoissa, koska kyllä niitä tulee hitaasti, mutta varmasti. Okei, kiitos kun katsoit, moi moi!